Ja huomenta. Viimeistä viien. Elikkä 10. päivä joulukuuta on tänne. Ja mä sen kanssa tietenkin lähti yrittämään vielä sitä mehtoa. Pikkusen muutin reittiä tänä aamuna vielä. Läksin kävelemään tieltä samoja maita, mistä viime syksynä ammuin tai vuosi sitten silloin itsenäispäivänä ammuin sen ison meton tuosta rämmeltä, niin se on ollut mehtoinen paikka tähän aikaan. Alakutalaan vehvi usein, niin käyn sen nyt täystäni tuossa. Sen nyt käyn kahtelemassa tuossa ensin ja sitten lähden kuortelemaan niille eilisille paikoille. Toivottavasti en tänään törmä siihen teeripäärään. Tarkoitus on kohtalaisen rivakasti liikkua. Kerkkisin 2-3 tuntia kävellä tämän lenkkin ja sitten pistän pakettiin tämän syksyn. Katsellaan miten tänään käy. No niin, mitähän siellä? Kyselee. On vähän semmoista empatia kuulosta. Vaikka että aamuiset hakopuut on tuossa. Koppelopaikkoja. Tuo rämmeli, kun tuli sinne, siinä on ne mehtoterveet. En tiedä, kyllä se suottaa nyt olla lintu. Sitä ennen vanhaan karhut kuhis joskus 15 vuotta sitten, niin tuossa Närräiken lahjassa tuossa notkossa, niin kerran tuutti kokonainen peräkärille niille kuoretta tuohon. Mitään kävi kaikennäköistä karhua siihen maailman aikaisin. Ensimmäisiä riistakamerat tuli. Scout Guardia oli. Okei, Amerikan maalta tilattiin mitä. Tässä niille yritettiin sitä karhuista kuvia ja videonpätkiä sua. Oliko lomuspeniikko ja vaikka mitään. Tää on näätä paikka tää kuusikko. Jo aamulla sitä aakamotania ettei tästä. Joten ne ovat unohtaneet hakata tämän. Jo oikein tyytyväinen siitä asiasta. Katsokin miten idyllinen paikka. Siirty Tomi Vaakku. Minä luulen, että teeriparvi on haakussa. Ja nyt minä joudun tuonne haakulle menee männessäni kävelemään tämän parran mehtopakan läpi. Tämä se on hyvä mehtopaikka tämä. Tästä minä ammuin itsenäispäivänä. Silloin. Se on ihan näille. Voisinko minä tämän ojaa yli ryöminä tässä? Joo, niin tähän se putos. Kunhan ei ollut tuo mänty tuossa. Tuo. Hyvä. Hyvä juttu! Joo, teeriparvi on melko varmaan nuntsa. Arvostusta haukukohteesta. Ei vaan olisi hirveä haukku. Luvattomalla maalakki.
sonnilhaukus. Tuossa näkyy tuossa välissä. Sonni. Sarvit ja hirvi. Miten se nyt noita innostui haakkuun? Tuossa olisi kuunnella hyvät hirvet. Ja perään lähti, onneksi lähti omeen omalle puolelle päin. Joo. Koska kerrot tuossa opintojen äiti, niin käymmepäs uudestaan läpi, mitä sen äsken tapahtui. Meidän haakulle mennessä näin, tietysti näin kepsiltään sitten. Siirtyy tuo haakku. Ja haakulle mennessä näitä lumen alta kuultiin vaikka miten paljon hirviä läkkit saa rämmeille. Ja niinhän se oli kaksi uloshirveä olla haakussa. Se oli masia, oli hyvinkin innokas noita haakkuja. Silloin nuorena sillä ammuttiinkin yksi hirvi. Mutta kun minä en sitten sitä olekin vienyt ennen siihen hommaan, niin se lopetti sen, tai se laantui sen innostus. Nyt se välillä ei hirven tavatessani käpi pari kertaa poksattomassa ja tullaan pois. En tiedä mikä näissä hirvissä oli tänä aamuna, että näitä pitää olla ihan haukkumalla haukkumalla. Tästähän on mennyt. Ja koira tuosta. Toivottavasti hyvin pitkään seurannut. Mutta olisi ollut kyllä kuunnella hyvät treenihirvet. Jos omalle puolelle tulisi, niin tiedä vaikka hämärässä, että rykkäsin koiran tuo. Jep. Siihenkö ne ennen tätä suota pysähtyvät nuo hirvet? Tätä on suoria. Joskus ennen olisi ollut ihan innoissankin, mutta sitten tietyssä välissä niin nuo hirvihaukut aina niin paljon ärsytti. Meillä meni monta metätyspäivää hukkaan noin hirviin tähän, kun se vaan räkyytti. Ui, purosti ja joista yli hirvin kanssa. Tuntui, että sitä tullut ihan hakkisia hommoja. Olisi varmaan tullut hyvää hirvikorjaseen. Muuta käyttöä olisi ollut. Kun meillä on erikseen hirvikorja, että minä haluan, että tämä on linnunpöntikaverina, niin ei se oikein palvelusta ja minun asiaan. Jos minä nyt etänä hyvin innostus haakumman.
Piästäs niinku tähän pääasialliselle, tähän varsinaiselle toimialueelle piästäs. No tiaiset seuraavaa minun. Tullu monta sattua metriä mun perässä. Nyt tuli koira pois ja just kun tulin tähän tielle, niin tuosta lähti kaksi koppelua tuosta petäjästä tuosta. Nyt se tietenkin pitää mennä kysymässä. Tyhjä on! Hyvä, tule vaan! Sitä koppelua rupeaa vähän yleettömästi tässä olemaan. Eihän sitä tiedä, vaikka kuitenkin poikkeen suunnitelmasta ja ammun semmoisen. Enpä usko näin käyvän. Tässä olisi hyvän näköistä mehti. Varsinkin koppelua ei hakkaa. Metoutu ehkä vähän tuolla aukeamalla. Koppeluhan piileskelee tilkanaan hakkoja. Muita saalistajia. Takanaan hakkaan se pian asillinen vihollinen sitten talvelaan. Tiellä havuun sisässä tiellä. Se on tiellä lumisissa puissa aika hyvin suojassa. Sillä kun on se melko hyvä se kiriva suojaväritys tähän. Juoksen vuomennikkö. Enempi tuosta rämmeen puolelta, kun mennään tästä tämän kovaamaan kun loppuu ja laskeuttaan tuohon vähän pehmeämmälle, niin se on sitten enempi ehkä tuo sitä mehtomua. Tuossa on soidin paikka, mitä minä olen seurannut. En tiedä mitenkä kauan, ainakin 20 vuotta. Niin siinä laajassa, niin siinä on tänään syksyn mitta ollut monta kertaa aukon kulmassa, niin mehto. Katsotaan, löytyykö tänään päivänä. Sitten ei päättää tie yli ja mennä sinne vakipaikoille. Hiljainen mehto, mahtava keli on kulunut. Heti alkoi kyselemään ihan sinne, mistä hirveä. Meni niin siinä vieressä. On sinnekin mehto tai koppelo tänä aamuna ollut. Mitähän tästäkin tullut? Ei oo ennen lintua tuossa, en uskokaan. Mutta tässä lähellä on lintuja varmasti. Tämä on nimittäin mehtomaita tämä. Hyvä! Mene vaan! Siellä ne metot vuottaa, mene vain. Kyllä se on hyvin tuo alakumään tuossa, mutta selvästi sippas koira tuossa, vaikka on kovassa kunnossa, mutta jotain jäljitti itsepintaisesti tuonne toista kilometriä. Mä en tiedä yli ja sitten läks palloamaan ommoja lääkkeeseen ja jäi siihen aaratulle tielle ja vihakuusesta löytte oravan haukuttavaksi. Kävelin tässä tuohon autolla ajan pikkusen likemmäksi, otan koiran kiinni ja sen jälkeen katsotaan kanalintusyksy 2020 päätetyksi. Mukava, ihan mukava syksy. Lintuja on ollut paljon ja olisi pitänyt enemmän metäätteen tasaisemmin. No, ei pidä jos sillä. Tämä on vaan tämmöistä. Tähän pakko tähän. Kiitos kaikille, ketkä kahto. Pistäkää tilaukseen kanava ja palata asiaan. No, terve! Ei hitto. Niin nätisti anto kiinni sitä oravahakulta. Siis näinkin se orava. Tuli pois ja suoraan kun evasi aato, oinen hyppäs kyyttiin. Arvoin, että vieläkään yritän tämän mehtopaikan. Mä siirryin aavalla eteenpäin, kun katon noin hakoa puuttusta.
tuosta viimeisen kerran ja sitten me lähden kotiin. Kahtokkepa, mistä alako taas haukku. Tuosta minä ampusin koppale, jos minä haluaisin. Koppala oli karkottu. Nyt tullut kyllä iäntä siihen malliin. Tuossa ihan tiepuolessa on koivikolla tuo haukku, että varmasti näkyy siinä matalassa metässä eteen. Jolla vähän kestäisi haukuttaa, niin minä voisin tuosta yhden toisen. Tupsattaa. No. Mehotta kyllä nyt jäähän, mutta tää on viimeinen tämä kahotta. Sitten mihin selvit pistin tämän syksyn pakettiin. Näin on. Iäntä tullut pitkästi tuosta 100 km. Trakkeritakko on tuosta 108 ja tämmöstä. Piti hulluja jäätyksessä. Ootin, että teeriparvi on koivussa, niin tuossa 10 metriä korkeassa taimessa oli mehto haukussa. Mie nousin pystyyn, jotta tyhjiäkö se, mitä se räkyyttää, niin mehto! Oi jessa, se suoraan autolle päin lenti. Siinä tarjottiin kyllä viime hetkellä vielä. En olisi uskonut.